ensinnäkin ilmasto muuttuu nyt paljon nopeammin kuin se on koko historiansa aikana muuttunut. Ja ehkä tässä niin kuin olennaista on tavallaan se, että ihmiskunta tai ihminen on erkaantunut sellaisesta luontosuhteesta, että se pystyisi nopeasti sopeutumaan siihen muutokseen. Me ollaan riippuvaisia hyvin monimutkaisista järjestelmistä. Ne on osin teknisiä, osin tämmöisiä systeemisiä. Ajatellaan vaikka ruoantuotantoa, se mistä me saadaan päivittäiset elintarvikkeet. Siihen, se on globaali ketju, toimitusketju. Siellä on monta erilaista, hyvin monimutkaista osaa, jotka on haavoittuvia sitten, kun ilmasto muuttuu, vaikuttaa. Se voi vaikuttaa siihen ruoantuotantoon, mutta se voi vaikuttaa jonkun teknisen osan toimivuuteen, ihmisten siirtymiseen, kaikkea tämmöiseen. Suomi ei ole saari. Me olemme osa tätä globaalia kehitystä ja mä näkisin, että tässä on kaksi ulottuvuutta. Toinen on se, että mitä tulee tapahtumaan Suomessa, miten ilmasto muuttuu. Me ollaan ehkä tämmöisenä varautumisjärjestönä, ollaan oltu kiinnostuneita siitä, että minkälaisia riskejä ilmastonmuutos aiheuttaa vaikkapa sään ääriilmiöiden muodossa kansalaisille, omaisuudelle ja sen suojaamiselle ja silloin meidän täytyy niin kuin ymmärtää, että mitä tulee tapahtumaan ja minkälaisia vaikutuksia sillä on. Koska me tiedetään, että tämä muutos on käynnissä, niin siitä täytyy seurata, ymmärtää ja sopeutua siihen. Globaalilla tasolla sitten taas ne muutokset, mitä tapahtuu muualla, niin tulee vaikuttamaan välillisesti meihin. Tiedetään, että nyt jo tässä maahanmuuttoaallossa, mikä meillä on ollut käynnissä tässä jonkun aikaa, saattaa olla taustalla ilmastopakolaisuutta, se ilmastonmuutoksen aiheuttamia olosuhdemuutoksia jossain muualla, joka sitten ajaa ihmiset liikkeelle. Ja tämän tyyppiset asiat on myöskin meille sitten turvallisuuskysymys ja joudutaan käsittelemään ikään kuin tämmöisen niin kuin turvallisuustoiminnan kautta yhtä lailla. No me ollaan ensinnäkin tartuttu tähän aiheeseen. Ollaan pyritty ymmärtämään sitä paremmin. Me ollaan analysoitu joitakin tämmöisiä tapahtumia. Esimerkiksi 2010 ukkosmyrsky tuolla Etelä-Savossa. Me tehtiin niistä parikin semmoista pienimuotoista tutkimusta, missä arvioitiin tavallaan paikallisten ihmisten kokemuksia, jotta nähdään, että mitkä ne vaikutukset siellä ihmistasolla on. Ja meitä tietysti kiinnostaa tuottaa tämmöisiä työkaluja, joilla ihmiset voi paremmin suojautua vaikkapa sään ääriilmiöiden varalta tai muuten sopeutua tähän ilmastonmuutoksen aiheuttamiin asioihin ja sitä kautta niin kuin meidän pyrkimys on tuottaa sellaista materiaalia, joka kansalaista palvelee parhaiten. Me ollaan otettu myöskin joihinkin meidän koulutusaineistoihin, ikään kuin tämä sisältö muun muassa on ruvettu puhumaan tulvista, tulviin varautumisesta, tulvavedessä toimimisesta, tämän tyyppisistä asioista, nostettu esille tämmöisiä käsitteitä kuin hulevesitulva tai ukkosmyrsky, jotka ei ehkä aikaisemmin ole ollut mitenkään tämmöistä, voisiko sanoa, suomalaista uhkamaisemaa. Ihmiset on kiinnostuneita ja monella on alkaa olla jo omakohtaista kokemusta, mutta jos sitten katsotaan niin kuin isommassa kuvassa sitten, että miten ihmiset kokee tarpeen varautua vaikkapa, niin me tiedetään, että vaan 30% suomalaisista haluaa ylipäänsä lisätietoa erilaisista riskeistä tai vaaroista ja niihin varautumisesta. Ja tästä 30% tai vajaasta 30% vain noin viidennes kokee, että esimerkiksi luonnon onnettomuudet olisi semmoinen teema, josta pitäisi saada lisää tietoa. Ja sille, kun sitä verrataan sitten toiseen tutkimustulokseen, missä on hyvin laaja otos suomalaisia, niin nähdään, että siellä yli puolet suomalaisista tunnistaa ilmastonmuutoksen, näkee sen merkittävänä muutosvoimana, mutta jos kysytään sitä, että kuinka moni kokee, että se esimerkiksi luonnon onnettomuudet voisi olla uhka Suomelle 3 seuraavan vuoden aikana, niin tämä vastaajamäärä, jotka on varmoja siitä, että joku tämmöinen tapahtuma, mitä kohtaa, niin putoaa 2%. Ja kun otetaan sellaista, jotka pitää sitä ehkä jokseenkin todennäköisenä, niin se määrä on kuitenkin vain noin 15%. Eli ihmiset ei koe tätä muutosta vielä omakohtaisesti tai näe, että se aiheuttaisi jotain konkreettista uhkaa. Se on ehkä vielä vähän tämmöinen abstrakti ilmiö. Tapahtuu jossain muualla, kaukana, jonkun toisen kotipihalla. Mä näkisin, että tässä on kaksi tasoa.
Jos puhutaan ihan konkreettisista varautumistoimenpiteistä, jolloin nyt varmasti tarkoitetaan sitten vaikkapa luonnononnettomuuksien aiheuttamien riskien torjuntaa, esimerkiksi omaisuuden suojelua tai muuta tämmöistä, niin me nyt suositaan ja pyritään edistämään ihmisten turvallisuustietoja ja taitoja ja nähdään, että silloin jokainen voi omassa henkilökohtaisessa tai kotiinsa tai jos asuu vaikkapa asunto-osakeyhtiössä, niin sen asunto-osakeyhtiön tasolla tehdä tämmöistä riskinarviointia, miettiä minkälaisia ilmiöitä voi tapahtua siinä omassa elinympäristössä ja sitten varautua niihin. Se voi olla esimerkiksi kaupunkialueella hulevesitulviin varautumista, maaseudulla meillä on nyt erittäin runsaasti kokemusta siitä, miten olipa kyse sitten tykkylumesta tai ukkosmyrskyistä, niin katkoo sähköä ja aiheuttaa itse asiassa jopa hyvinkin pitkiä sähkökatkoja ja niihin voi jokainen varautua omalla tavallaan. Tai tulisi varautua, koska yhteiskunta ei kuitenkaan välttämättä kykene eikä aina ole edes velvollinenkaan huolehtimaan ihmisistä, kun välitöntä hengenvaaraa ei ole. Ja sitten tämä toinen taso on ehkä tämmöinen niin kuin voisiko sanoa globaali taso, aito kiinnostus ja ehkä niin kuin huolestuneisuus myös tästä ilmastonmuutoksesta. Ja tavallaan niin kuin jokainen voi miettiä omilla valinnoillaan sitä, onko mukana kiihdyttämässä vaikkapa ilmastonmuutosta vai hillitsemässä sitä. Kyse on tietysti kulutusvalinnoista, mutta tavallaan myös poliittisista valinnoista ja muusta tämmöistä. Eli tavallaan niin kuin nähdä itsensä osana tätä globaalia systeemiä ja sitä kautta sitten olla omalla tasollaan vaikuttamassa siihen, että mihin kehitys menee. Varsinaista ilmastonmuutostrategiaa me ei olla mietitty, mutta me ollaan mietitty sitä, että minkälaisia strategisia linjauksia me tehtäisiin onnettomuuksien ehkäisyn ja varautumisen suhteen. Ja ilmastonmuutos on niin iso ilmiö, että meidän on pakko ottaa siihen kantaa. Se on varmasti semmoinen asia, mitä me tullaan seuraamaan. Se linkittyy aika lähelle niin kuin tämmöistä yhteiskunnan infrastruktuurin häiriöttömyyttä ja näitä molempia varmaan seurataan sillä tavoin samanaikaisesti, että pyritään näkemään, että mihin kehitys menee, tehdään omaa tiedontuotantoa sen suhteen, että miten ihmiset asian ymmärtää ja sitten kun jotain tapahtuu, me pyritään selvittämään sitä, että minkälaisia vaikutuksia sitten näillä tapahtumilla on ollut, jotta me voitaisiin tuottaa sitten hyviä ja konkreettisia aineistoja ihmisten omatoimiseen varautumiseen ja riskien ja onnettomuuksien ennaltaehkäisyyn.